Mutta hyvä, käydään vähän läpi. Tehdään seuraavaksi just noin 90-90 kääntöä istuen. Eli idea on saada justiin vähän leveämpi haara-asento kuin hartioiden leveämpi asento tuohon jaloille. Ja sitten me otetaan käsillä hyvä tuki täältä takaa. Me pystytään istumaan tässä hetken aikaa. Ja yleensä se hyvä sääntö tässä on, kun me lähdetään kääntämään esimerkiksi oikea polvi tuonne sivulle ja vasen polvi seuraa sitä jalkaa, niin että se polvi tulee tuohon suurin piirtein kantapään taakse. Ja sitten kun me tehdään kääntö toiselle puolelle, niin sama homma. Eli haetaan siitä se asento, että me pystytään lähteä tekemään kevyitä heittoja. Periaatteessa miettii vähän niin kuin tuulilasin pyyhkiä, että menee tuossa edes takaisin. Rauhalliset heitot kevyesti. Eli tämä pitää olla taas kevyen tuntusta. Osa se voi olla, että ne on tässä keskiliikeradalla, haetaan siitä niitä kiertoja ja sitten pikkuhiljaa lisätään se liike tuonne ääriasentoon. Se voi myötäillä sitä liikettä ja tuossa jos me halutaan vielä korostaa tähän rintalihakseen ja olkapään ojennukseen, me voidaan vähän ojentaa rintarankaa sinne varsinkin yläosasta, että mietitään tuosta ojennus. Rintalasta on ylöspäin, hyvä ryhti, lavat taakse alas ja lähdetään tekemään sieltä uudestaan. Koko ajan pieni kierto siinä mukana. Ja nyt kun me lähdetään yhdistämään kierto sinne etumasjalan puolelle, me käännetään ensin oikea jalka alustaa ja nyt me voidaan irrottaa tämä vasen käsi. Kumarretaan tänne suoralla selällä, eli jopa mietitään, että häntäluut vähän taakse ylös. Kumarretaan tänne polven suuntaan. Ohjataan rintakehä tuonne polven päälle ja tullaan sen jälkeen takaisin taas käsilattiaa, kierto uudestaan toiselle puolelle. Suoralla selällä tiputetaan ylävartaloa tuonne polven päälle, saadaan pakaralle vähän venytystä siihen. Tehdään muutama kerta molemmin puolin. Tiputus tuonne alas. Käsillä kumminkin tuetaan vielä tuo siirtyminen. Hyvät käännöt puolelta toiselle. Vähän niin kuin voidellaan sitä liikettä lonkkaniveltä, tunnustellaan vähän, että miltä tuntuu selässä ja olkapäissä tuo koko liike. Sitten voidaan tehdä taas muutama kevyt heitto puolelta toiselle. Vähän lämmitellä vielä siitä. Nyt yhdistetään vähän kiertoliikettä, eli saadaan tuonne selkeä myös kierto. Me tehdään niin, että nyt taas oikea jalka maahan, vasen käsi kurkottaa tänne periaatteessa säären suuntaisesti tuonne polven yli. Tehdään ihan pieni punnerusliike sinne tällä tukikädellä. Liuutetaan. Ja taas tullaan takaisin ylös. Laitetaan toiselle puolelle. Liuutus tänne. Ja takaisin ylös. Tehdään pari kertaa molemmin puolin. Eli säären suuntaisesti. Liuutetaan tänne rintakehää lattia kohti. Saadaan alaselkää myös pieni kierto ja venytys sama toisinpäin. Ja hyvä, sitten taas muutama kevyt heitto puolelta toiseen. Hyvä. Sitten yhdistetään hengitys ja nyt jos pystyy, niin sitten voidaan tehdä niin, että irrotetaan kädet, kun tehdään tuo vaihto. Ja aina ulos hengityksellä me saadaan pyöristettyä samaa selkää, kun me puhalletaan ulospäin. Ja se meillä rintakehä painuu vähän kasaan, kun me pyöristetään selkää. Ja samalla me saadaan lisää tilaa tänne lantiolle, että me pystytään tehdä se kääntö. Eli kun me tehdään ulos hengityksellä, kääntö tänne, otetaan keuhkot täyteen ja taas ulos hengityksellä. Toinen puoli. Tehdään muutamia kääntöjä. Taas keuhkot täyteen. Toinen puoli. Keuhkot täyteen. Ja ulos hengityksellä vaihto. Ja jos tarvii, niin sieltä voi hakea polven tai maan kautta vähän tukea siihen. Ja samalla tehdä hengitys. Ulos hengitys ja tukee sitä liikettä. Tässäkin pitää saada tavallaan semmoinen kevyt liike, jos siellä joutuu tosi paljon jännittämään, niin sitten me tuetaan vielä kädellä ja vaihdetaan puolelle toiselle. Et me saadaan vähän tuota rintakehän ja hengitysrytmiä sinne mukaan. Eli keuhkot täyteen.
ja ulos hengityksellä vaihto toisella. Ja taas loppuun me voidaan lopettaa keskiasennossa ihan kevyisiin polvenheittoihin puolelle toiselle. Ja hyvä. Eli tuossa on tavallaan sellainen perusliikesarja, millä me voidaan hyvin lähteä harjoittelemaan tätä liikettä ja sitä kautta saada se hengitysrytmi mukaan. Lonkan ulko- ja sisäkiertoa, se on enemmän semmoinen voiteleva liike sitten lonkkanivelelle, mutta me pystytään yhdistämään sitä rytmiä, asentoa ja sieltä kautta saada hartiarenkaan toimintaa ja rintarannan toimintaa mukaan tuohon. Hyvä.